Näin isännöitsijän näkökulmasta ajatellen, niin valokuituhan on ensinnäkin kiinteistöarvoa korottava asia. Ja sitten niin meillekin tuli tämmöinen mahdollisuus, että tälle alueelle ollaan tuomassa valokuitua, niin kyllähän me oltiin heti innokkaita siihen liittymään. Oulun seudun sähkön tarjous oli selkeä, eikä juuri käyty monestakaan kohtaa erikoisempia keskusteluja. Ilmoitettiin, että heiltä tulee aliurakoitsija käymään taloyhtiössä ja sopimaan ajankohdan, milloin aloitetaan, ja sitten myös samalla katsotaan kaapelin vetoreitit, eli mitä kautta tullaan kiinteistöön ja miten kiinteistöön vedetään ne kaapelit. Niin tämä oli se ensimmäinen lähtökohta. Isännöitsijän rooli projektissa oli valvojan rooli. Silloin kun asennusliike kävi tekemässä ennakkokäynnin. Ne oli ihan rakentavat keskustelut ja siinä tuli muun muassa huomioitua sellaiset asiat, mitä taloyhtiössä ei osattu ottaa huomioon. Eli tämän kiinteistön kaapelin tuonti selvisi siinä vaiheessa ja sitten mitä kautta viedään kaapelin huoneistoihin. Eli kaikki selkeästi sillä yhdellä käyntikerralla. Oulun seudun sähkö hoiti avaimet käteen periaatteella toimituksen. Taloyhtiöllä ei ollut oikeastaan muuta kuin seurata sivusta, että miten homma toimii.